Terve! Täällä on tullut tämmöisiä kysymyksiä. Oskari kysyy Lappeenrannasta ja Eevi sitten Seinäjoelta ja Siiri Loviisasta ja Lottakin vielä kyselee Tampereelta, että kuinka minä ennätän aattona ihan joka paikkaan. Minäpä selvitän sen nyt. Silloin totta kai minulla pitää olla apulaisia. Tämä homma nyt ei ihan muuten onnistu. Ja yksi tärkeä, mikä on nämä aikavyöhykkeet. Tehän tiedätte, että kun meillä on täällä vaikka nyt ilta, niin muualla on aamu. Ja sitten kun meillä on aamu, niin se jossain muualla on ilta. Että näin se menee. Niin, ja sitten hyvin tärkeä on tuo jouluillan ja jouluyön taika. Siinä on semmoista taikuutta, mikä auttaa näissä asioissa. Ja sen minä sitten haluan vielä sanoa, että jos tulee hölmöiltyä, niin hölmöilkää sillä hallitusti. Ja jos te kinastelette kiltisti. Ja jos menee jopa ihan niin hurjaksi touhu, että tulee toista jopa vahingossa kolhastua tai näin tai sanottua toiselle rumasti, niin pitää aina muistaa pyytää anteeksi ja halata, niin näin ne hommat hoituu. Erittäin mukavaa jouluoottelua teille kaikille ja hyvää joulua. Hei hei!